Raakel, mitä Jeesus merkitsee sinulle? No, Jeesus on koko elämä, että hän on kuollut mun puolesta ristillä ja mä oon saanut synnit anteeksi hänen nimessään ja verensä kautta. Ja uskomalla Jeesukseen saa iankaikkisen elämän. Raamatussa sanoo, Jeesus sanoi, että hänellä on valta taivaassa ja maan päällä. Ja siinä se on kaikki mitä on, koska hän on voittanut kuolema ja perkele ja saatanan kaikki vallat. Ja hänellä on se mahdollisuus viedä meidät tästä kuolemasta elämään. Usko Jeesukseen. Hänessä on elämä ja hän rakastaa sinua ja sinulla on tarkoitus. Hän haluaa pelastaa sinut ja hän rakastaa meitä kaikkia.